Ei, joo. Sä otit väärän äijän nyt tällä videolla. Mä oon tapa. Sä nyt vaan jotenkin... Mitä? Teo! Mitä on näkyy kuin paskia? Tää on aivin tulinen! Mä menelen! Kerro vaan rohkeasti! Myönnän nyt vaan! Tänään mulla on teille erittäin spesiaali vieras, joka ei oo aikaisemmin ollut mun videoissa. Mitä äijä? Terve! Joo, se on Korpe täällä. Korpe! Kasper. Kasper? Kyllä. Kiva, että tulit mun kanavalle vieraaksi ja mukava tavata. Tää on niinku eka kerta, kun mä itse tapaan äijää, niin silleen, mitä äijä, kaikki hyvin. Sama homma. Kiitos, kun pääsin sun kanavalle. Kiitos, todella että... erikoista olla tälleen jonkun toisen tubettajan videossa vielä omassa keittiössä. Mä kutsuin Dottin kylään tänne näin, että tuu mulle kuvaa sitä videota. Tänään on yksinkertainen haaste. Meillä on täällä pieni vaaka, johon me sijoitamme tuotteita, mitä me saamme kohta meidän käteeseen. Ja sitten meidän pitää vaan leikit arvata sen tuotteen tai tuotteiden paino. Ja se, joka pääsee lähemmäs, ei hitto, mä toisin, että me onhan just yhden jutun. Mitä? Mada, come on, man. Me tarvitaan joku juttu, mihin me kirjoitetaan se meidän arvaus. Aa, hei, mä voin hakea. Joo, mut jos sulle ei paperit, me voidaan kirjoittaa myös tyyli Snapchatin. Tietysti. Niin, puhelimeen. Mut joo, siis laitetaan tuotteet tohon. Ja se, joka arvaa lähimmäs sen painon, sen ei tarvi syödä sitä. Tässä vaiheessa liikeputous! Ja tilaa kanava. Ja käy tsekkaa tänään kanava myös. Oot valmis? On. Mua jännittää ihan sikana. Mä kuulin joo, että tähän liittyy jotenkin ruoka. Joo. Niin mä en oo sen takia nyt tänään syönyt vielä mitään. Etkö? Kyllä tähän niinku ruoka liittyy, mutta mä en tiedä. Lähteekö nälkä? Jos oksentaa muuten, lähteekö nälkä? Ei. Jos oksentaa? Niin, mä en tiedä. Ei, sit on vatsa tyhjä. Sit se on, no hyvä, että sulla on ei, nyt jo tyhjä, niin hommat ei tule sitten. Ensimmäisen tuotteena jokkotölkki. Niin tän paino nyt arvataan. Joo, siis mulla on liikit itse niinku hyvä tsekkaa näitä painoja. Mä en tiedä 330 milliä, tarkoittaako se jotain niinku painogrammoissa? Yksi litra on yksi kilo. Siis onko? Ei, mutta kato, se pitää ajatella silleen, että jos vesi painaa, esimerkiksi vaikka yksi litra yksi kilo vettä, mutta kun tässä on kaikkea muuta, että on sokeri ja kaiken maailman aineet tunnettu sinne. Damn. Niin tää voi olla vähän eri painoille. Damn. Mut todennäköisesti tää on enemmän. Ei, mitään, en mä anna dokkele vinkkejä tässä. Anna vaan. Ei. Mut siis. Eli paljonkohan tuo nokko painaa? Venä, kyllä tää on niinku enemmän kuin 2 kiloa. Ei nyt sentään. Yritin vaan hämmentää vähän se. Mulla on veikkaus. Mulla on vallis veikkaus, bro, nytte. Kyllä tässä on niinku, kyllä tässä on. Helppo vitsi, okei, nyt mä vähän jännittää. Vaikka toihan on hyvää, eihän se haittaa tota maistaa, vaikka menis väärin. Niin totta. Mun pitäis taktikoida nyt silleen, että ne mitä mä haluan maistaa, niin mä arvaan väärin. Sä meinat, että sä oot niin hyvä tässä, että sä voit tehdä tolleen vai? Ei, kyllä mä nyt yritän arvata oikein. Nyt. 423. 340 grammaa. Damn, ja tää on 330 millilitraa. Niin. Eli nyt katsotaan, että onko se pitääkö se paikka niin. Sitten. Että niin, niinku... että se olisi niinku pikkusen enemmän. Just näin. 344! No niin! Mitä? Kato, on sit jotain hyötyä, kun mä oon tehnyt noita ruokavideoita. Ei, hitto, mä unohin niin ja sä teetkin. Siis sulla oli 4 gramman päähän. Sä otit väärän äijän nyt tälle videolle. What the fuck? Come on, man. Mä edes katso sitä. Ota sit joku vaan. Okei, mikäs tää on? Spicy chili. Suomen tulisimmat pähkinät. Onko? En mä tiedä, mä heitin just päästä. Mut mä tykkään tämmösit spicy jutuista. Oikeesti. Joo. Respectable. Ei kun siinähän lukee se paino. Ei me ei saa nyt katsoa. Ei siis. Lukee 140 grammaa. Katsotaan pitääks paikkansa. Siis pointti, mä otetaan nyt tosta muutama käteen. Aa. 145. Mitä? Tää on paljon 5 grammaa enemmän kuin... Se varmaan se pussi kyllä. Totta muuten. Siis tiedätkö, mä aina haluan tehdä video, missä mä tiedätkö, otan tilan ruokaa, yli joku burgerin. Kun joskus tiedätkö, ravintolassa lukee, että tässä on 200 gramman pihvi. Niin mä haluan tietysti tilata ruoan sen pihviin ja tehdä videon siitä, tiedätkö, katsoa, että painaako oikeasti 200 grammaa vai ei. Niin. Tajusin, mitä meinaan. Kyllä mä ehkä jotenkin joo. Tai joku jauhelijapaketti ihan vaan katsoo, niin. Että pitääkö se paikkansa niin, vai ei. Ja, niin, että sä otat vaan sen jauhelihan sieltä ja sitten niin. Painaako se sen 200. Niin, mitä ne lupaa siinä. Hei, tee toi joskus. Onko se hyvä idea? Mua kiinnostaa kans. Huijataanko meitä? Huijataanko Viitala meitä? Jos tää video saa 200 likeä, niin me tehdään se. Kasper voi tulla vaan 60 siis siihen. Ehdottomasti. Minä tuun. Hei, mä tiedän. Hyvä, että ollaan Korpen keittiössä, koska mulla on kaikki välineet, mitä tarvitaan. Respectable. Kato, näähän on ihan täydellisiä. Okei, odotaan tähän niinku... Okei, mä tsekkaan. Nää on lowkey painavia. Okei. Mulla on idea. Tuossa on about 20-30 pähkinää. Mun ei tarvitse katsoa tätä, niin kyllä mä tiedän. Älä viittaa. No ei. Kyllä toi on vähän tuota haastavaa. Hei, älä sitten tee yhtään. Hei, muuten yksi kysymys. Niin. Kumpi painaa enemmän, kilon höyhentä vai kilon rautaa? Kilon rautaa. Miksi? En mä tiedä. Sä nyt vaan jotenkin tuntuu. Ei, tää on nyt tämmönen kompa. Ei, totta kai, jos tommonen kysymys asetellaan tollaan, niin se on se höyhen sitten, mutta... Ei! Ei, onko se rauta? No, sinä. Siis mennä, kumpi painaa enemmän, kilon höyhentä vai kilon rautaa? Kauhee, en mä tiedä! Mitä?
Ei, siis miten mä voin olla näin tyhmä? Siis saman verran. Ei vit, no niin. Mitä mä olisin luulla, että sä tiedät tän? Sen takia mä tiedän, että sä heitin vaan tollasen tyhmä vitsi, mut vaan deo. Siis samaan verranhan ne painaa, niin. Kilon, tiiäksä, joo. Tehkää tää vitsi teidän kaverille. Siis tää vitsi ei ollut kyllä toiminut hetkeen mulla, mutta kiitos, että no, sain tässä kokea. Mulla toimii kaikki tämmöset, kun mä oon tämmönen vähän yksinkertainen kaveri. Niin. Mut ei se mitään, onks nyt vastaus tää? On. Kyllä selkeesti, selkee. Niin, kuppi oli 4 grammaa. Joo. Joo. N, Y, T, nyt. 23. 36. Mitä? 22! Sä voitit. Mitä? Mä otan 23! No se herran juksis, toi oli lähellä. Damn! Suomen tulisimmat maapähkinät. Tässä voi sanoa, että mä taktikoin. Oikeesti. Eiks mä sanonut, että mä rakastan näitä? Sanoitko? Sanoin. Damn! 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 Äijä huijaa täällä vaan. Mä en tiedä, onks tää hyvä tyhjä vatsaa syöksemäri. En mä tiedä. Onks ne tulisi oikeesti? Ei näissä oo tulisi. Eikö? Mitä? Huijattiks mua nyt? Meitä on huijattu. Meitä on huijattu. Spicy. Ei oo yhtään spicy. Tää on sour and cream. Mitä? Mitä se tulisuus on? Spicy chili lukee tossa isosti. Ja tästä saa semmosen kuvan tästä paketista. Että tää on Tiitola tuli. Niin. Niin sen takia mä ostin tän. Ei vitsi, meitä on huijattu. Mä kaadan nää nyt. Respekti, mä ei kaikki jos tänne syödä, mutta... Eikö? Ei. Ihan sitä on hyviä. Tän voi pestä sitten tiskikoneessa. Just näin, kierrätykseen. Tääkö raska? Tää on raska. Oh shit, homma. Seuraava tuote. Pringles! Paprika Pringles. Parhaat Pringlesit. Ai ne on paprika. Päätätkö vastaa? Mä en tiedä, onks mä... Allerginen vai? Mitä? Allerginen vai? En oo allerginen. Ah, okei. Okay. Ei kun mä en tiedä, onks mä maistanut noita, mutta... Kuus Pringlesi. Tsekataan. Okei, mulla on veikkaus. Mä yritän nyt muistella... Et paljon se yksi painaa vai? Sä et voi tietää tätä. Mä oon kattonut, mä en muista sen kanavan nimeä. Kuka kanava? Mä oon kattonut semmosen yhden sellaisen ruokakanavan video, missä ne tekee itse Pringlesejä. Ja ne punnitsi niinku siinä videossa yksittäisen Pringlesin, jotta ne saa sen niinku samankokoiseksi. Älä viitti. Mut en mä muista kyllä paljon se painaa. Ei hitto. Mulla on veikkaus. Ja se, joka hävii muuten, niin. Sen pitää ottaa tuo kokonaan suuhun yhden kerran. Okei. Okay. Sä et edes kokeillut. Oot sä niinku noin varma? Niin, en mä tiedä. Ei se vaikuta sen mun arvaukseen. Kun... Saanko mä kokeilla paljon tää yksi painaa? Niin kun... Joo. En mä tiedä, auttaako toi mitään. Tsekataan. Kyllä tää on selkeesti niinku... Pari bicepia pystyy tehdä, niin kyllä tää on jo alle 2 kiloa ainakin. Alle 2 kiloa. Ton jutun kanssa, helppo. Yko siellä purkkiin. Okei. Okay. Okay, N, Y, T, nyt 20. 15 grammaa. Ei, sä voitit, koska täällä on alle 20. Mä olin miettinyt silleen, että jos niin olet yli 20, niin mä voitan niin sen alle olevat sitten. Mutta... Ei, 14. 14. Paljon sä laitoit? 15. No sä voitit. Se oli aika lähelle kyllä sitä. Respekti mut. Eikä tässä mikään muu auto, kun tota... Näyttää hyvää. Rouskuu hyvin. Joo. Mitä aiot? Parsakaalit. Siis mun mielestä parsakaalit on niin upeita. Oh, eikö oo? Siis ne on, ja varsinkin semmonen tiekkä keitetty parsakaalit. Se on oikein semmonen kauniin vihreä. Ne on. Pakasten vihanneksi. Mä en voi sietää. Mä vihaan yli kaiken. Eiks niin? Kaikki porkkarat vielä. Mutta kysymys kuuluu. Kyllä tää on painava. Joo. Mä yritän nyt muistella, että mitä siinä paketissa lukee. Ai niin, siinähän muuten lukee se. Mulla on kuva muisti. Mullakin jos on. Mä oon joskus kattonut niin sitä... Monen gramma siinä noin myy tota muuten, venaa. Mä meen suoraan sen mukaan, että paljon mä pohdin, että toi painaa. Heitetään nyt vaan jotain. Hei, mä oon valmis. Yes, sama. N, Y, T, nyt. 313 grammaa. Mä unohdin, mitä mä laitoin. 170 grammaa. Mitä? Ei hitto! En mä tiedä. Ei hitossa 100, voiko olla? No se on kyllä oikeastaan aika vähän. N, Y, T. Damn! 415! Tää on melkein puoli kiloa! God damn! Siis tää on puoli kiloa melkein. Mun pitää nyt syödä tätä. Otapa ainakin yksi tollanen kunnon. Otetaanpa. Kato, parsakaali, se hampaita vahvistaa. Meneekö näin? On hyvä. Damn. Tiedätkö muuten, mä aina ihmettelen, tiedätkö sä? Minusta on hyvä, mutta... Onko? Vittu, pitäisikö munkin saa parasta? Siis oikeastaan. Ei paha yhtään. Damn! Mitä siis on mä... kaikkea?
tosi freshi. Eikö se ole vähän niin kuin porkkana, mutta siinä vaan puuttuu se makeus. Mut näet syödään raakana tietenkin myös. Siis tämä pitää olla rangaistus, että sun safkaa tätä, mutta tää ei ole hyvää. Perhana. Sä sanoit, että täällä on tää älle. Siinä on ehkä... Hei! No tää on vähän siinä ja siinä mulle, koska siis... Pilata. Mä rakastan kyllä nakkeja, mutta niitä, onks se niitä nautanakkeja, mistä mä tykkään? Mä en tykkää kalkkunanakeista. No sit kannattaa arvata nyt oikein. Eli mä todellakin koet arvata oikein. Ota se oma yks. Deo. Mä fiilaan niin paljon näistä kalkkunanakeista. No ei, tää, siis tää kyllä tuoksuu ihan samalta kuin ne vaikka ne... Mä tykkään niistä HK Popsin nakeista. Ihan samaa tuolta. Ihan samoin kuule. Okei, tota, tällainen pieni nakki, ohut, silleen... Ei tää nyt niin painavaa, tiiäks oo? Kato, tää käy ihan kuudennesta sormesta. Ei, joo. Niin käy. Jelaa, jollain muuten on. Jollain muuten on. Mitä sä olisit sanonut, kun sä tulit tänne mulle kylään, jos mä olisin tälleen tervehtinyt? Aa, terve, terve. En mä tiedä, mä olisin menemään paniikkiin varmaan, että mitä viitellä on tälläkin tapahtunut. Kenen hullun luo mä tulin? God damn, man. Haluatko nähdä taikatempun? Joo. Kato, mä teen nyt silleen, mä otan tästä pienen palan. Ja mä arvan sen jälkeen 100% sen oikean painon. Okei, mä oon nallu vaan tähän. Annatko luvan? Kyllä. Tsekatka tää chatti. Jos tää on tän, okei. Tää nyt on, okei, mä fiilaan. Otan taas nyt 4 grammaa pois. 4 grammaa lähti pois. Kuka piitaa vastaan mulle? Taas soi puheen. God damn! Dokki on kiireinen mies. Mitä Nyt mä sanon sulle, että paljon tämän piti painaa. Ja paljon se painaa nytte. Tämän piti painaa 26 grammaa. Okei. Mutta tää painaa nytte 24. 23. Okei. Viitalo, jos tää pitää vaikka, se on niin hyvä tässä. 23. Siinä vaiheessa sä tilaat kyllä tän kanavan. Mitä vittu? Mikä 23? Eikö mä sanonut 23? Sanoinko? En mä muista. Sanoitko sä? Mä sanoin 23! No vaikka se on joku muu, niin meni kyllä niin lähellä, että sä sanoit. Fit nopea replay. 24. 23. Damn! Mä sanon 26, mutta 3 grammaa pois 23. Kava. Miten hitossa? No niin, no tää painaa niin... Eli kun toi oli... Näytäpä sitä. Se oli 23. Joo. Elikkäs tää on nyt sitten... Tää on nyt sitten 35. Kyllä mä sanon, se on 57 vähintään. Mitä 35, bro? Ei se nyt niin paljon painaa. Aha. Ei mun ottanut sit 5 grammaa pois, mä syön. Vähän meni nyt. Eli mä arvasin väärin. Kyllä tää nyt menee varmaan. Mä oon nyt videon, missä tiedät sä joku ottaa nakin silleen. Ja siis mä en tiedä, mikä tässä kalkkunassa on, miksi mä en tykkää kalkkunassa. Eiks tykkää tästä? No hyvä. Sun piti kärsiä muutenkin, niin nyt on hyvä. Nyt on ensimmäinen. Slikit. Damn! Ei joo! Ei joo! Joo, kiitos tästä. Olepa hyvä. Ai! Minuutti suikale. Laura, minuutti suikale. No ihan piru hyvin muuten. Onko? Joo. En oo vaan niinku raakana en oo ennen syönyt. En mäkään. Tänään kertos ensimmäinen. Motherfucker. Ja hei, voihan tossa pyöräyttää, jos ei halua raakana syödä, niin... Ei, kyllä tää vedetään raakana, bro. Vedetäänkö? Kyllä. Mä yritin ei ottaa tämmöstä. Ante, voihan tossa paistaakin. Kyllä tossa vissiin voi paistaa, joo, mutta tota... Siellähän on mausteitakin kaapissa. Älä viitti. Mut hei, tässä on se idea, että tää kisa ei oo mikään lellikisa. Tässä pitää oikeesti arvata, muuten kärsii. Kyllä se joo, pitää vähän, joskus pitää kärsiä. Kontentin vuoksi. Kontentin vuoksi, teitä varten Dokki Family. En mä saa auki tätä. Katoppa. No taas täältä työkalu, löytyy tää. Korpen kokkiveitsi. Jokaisesta kunnon keittiöstä löytyy japanilainen kokkiveitsi. Meillä ei oo. Kato, pikkusen siipasee tosta, niin kyllä aukee. Homma on siis se, että me otetaan tästä muutama kappale. Mä luulen, että ne olisi ollut paksumpia. Mitä niin? Mut siis jengi syö raakaa lihaa. Joo, ja nautaahan voi syödä. Nautaahan voi syödä. Mm. Onneksi et possua ostanut. Siitä voisi tulla salmonella. Voiko possu tulla salmonellaan? Joo. Noni, siinä on muutama kappale. Siis yllättävän vähän painaa. Niin painaa. Mä olisin ajatellut enemmän. Joo, okei. Okay. Okei. Venä, okei, mulla on nyt erittäin. Okei, tää ei voi mennä väärin. Okei, ootko valmis? No. Ään. Pelottaa vähän. Nyt! 12 grammaa! 15 grammaa. Damn! Tuli aika lähellä arvaaksi. Ei tuntä. Hitto. 12 vs 15. Tsekataan. Mitä viitalaa, Dirja? No moi, Dirja. No, hyvää päivää. Bum. Sit sentään! Joo, meikä voitti! 22.4, 18. Tää oli aika lähellä. Ei, mä en halua syödä raakaa lihaa! Oh, hell no, man! Siis jengi tykkää raasta lihasta. Oh shit. Rakkaat ystävät, ilman teitä mä en vallis tekisi tätä ikinä missään nimessä. Äiti, mä oon pahoillani, niin meilläpäin Turkissa se ei oo mitään meidyymi tälleen. Kaikki on kypsää lihaa. Mä tapaan, en oo ikinä tehnyt aikaisin mitään, mä en jaksais ja haluis, mutta... No niin, nyt jo, vastas. Ah!
Se on sillä pois. Se on pois. Joo, joo. Hyi vitsi! Ei ollut hyvä. Mä maistan rautaa mun ver... Iu, ihan kun muisin, tiedätkö, imennyt jostain mun haavasta veret. Paistopisteen tuote. Yes sir! Berliini munkki! Berliini munkki. Selkeä. Mulla on selkeä vastaus. Helppo. Helppo. Easy for ens. Varsakaali oli, se oli jotain 400 grammaa. Se Juu. oli painavin näistä kaikista. Oli. Musta tuntuu, että tää on varmaan toisiksi painavin näistä. Suottaapi olla. Berliini munkki painaa tasan tarkkaa 237 grammaa. Mulla on tasan 200. Damn. Ei kyllä enemmän, sori bro. Vai onko? Vai onko? Please. Ha? Mitä? 107. Mä voitin. Eli sä syöt. Miten toi painaa 100 grammaa? Oi, kato. Haluatko sä? No voi, en mä ottaa. Ota vaan bro. Otetaan yksi haukku. Respect. Damn! Kun sun frendi sanoi, että ottaa pienen haukun, niin voit sä näyttää nopeen. Ota yks mä isomman. God damn! Onks tääkin? Noniin. Tuore silakkafilee. Mä oon sun papin. Ei! Ai niin, en mä nähnyt sitä, vaikka toi hintaa. Se maksaa 22 niin, en nähnyt paljon se painaa. En mäkään lekin. Vissi, toi on niin semmonen vahva kalanmaku. Siis todella semmonen tiivistynyt kalanmaku. Mä oon erittäin pahoin, että sun kämppä nyt haisee kalalle muuten. No tsekataan nyt nopea painoarvo. Joo, okei. Okay. Kyllä tää on. Okei, mulla on veikkaus. Mulla on veikkaus, broidi. Ei tää kyllä hirveet paino. Ei paina kyllä mitään. Tykkätkö susista? Rakastan susia. No, ota sit tostakin muutama pala suuhun. Ota sit tostakin, hei come on. Kyllä mäkin tykkään susista, mutta se raakakala on idea vai? Ei niinku nahtsaa veitsille niin paljon. Nyt arvaukset. Nyt viitolla. Mä haluan, että tää kalan maku menee tähän puhelimeen. Mäkin pistän niinku toisen sormen tähän niinku kaikki. Ei vitsi, toi ei kuitenkaan mikään lohi, tiiäksä? Niin. Ei oo mikään lahna. Ei oo mikään kuha. Ei oo mikään hauki. Eikä ahven, vaan toi pikku pieni silakan poikanen, joka painaa tasan tarkkaa. Okei, okay, mulla. Vitsi, mä en tiedä, onks tää totta vai ei. Menikö tää ihan nyt mönkään? N. Y. T. Nyt. 15,13 grammaa. Nyt sulla oli tarkka. 20 grammaa mä. Neu! Voiko olla 20? Koska mä taas niinku niihin sipseihin vertasin. Tää on painavammin kuin noi sipsit. Niin, se on painava. Ei! Miten tää painaa yhtäkkiä nyt enemmän kuin tuo äskenen? Silakkafilee. Pidet! Mitä? Neu! 14! Ja mä laitan 5. Eli sinä. Myös. Eli sushit menee sitten tällä kertaa sinun suusi. No niin, kiitos. Hyi vitsi. Harvoin sitä trendit tarjoa sushia. Yleensä joutuu itse maksaa. Toi vielä tuoretta, tiiäksä? En mä kyllä näe, että sitähän pitää vaan maistaa. Sitä pitää kokonaan syödä, vaan pitääkö? Ei pidä kokonaan syödä kyllä. Otan tosta vaan tosta päästä. Ota vaan. Damn. We heard. Damn. Ai otti puolet siitä. Hyi vitsi. Oh hell no, man. Mä hyökkään. Saatko sä muuten syödä raakana? En tiedä. Eikö? Mä toin muron ihan lihaa äsken tossa. Siis itseasiassa tää ei maistu hirveästi miltään. Tää on aika miedon makusta. Hei, säkin nielasit. Mäkin nielasin ton lihan. Siis hei, chili! Tää on ton hymynaama muuten. Niin on. Mut hei. Tilatkaa kanava, niin Dokke näyttää tolta. Pakko myöntää yksi juttu. Mä menin köpikseen työreissulle, söin Carolina Reaper chilin. Eli maailman tulisin chili. Joo. Ja pakko sanoa, että sen jälkeen sekä niinku suu että ulostulo poltti aika paljon. Joo, näin mä oon kuullut, että niinku joo. Kyllä se niinku tuntuu. Paskakin kirvelee sit. Juu, paljon tää nyt painaa. Mä en tiedä, onko tää mieto vai tulinen. Musta tuntuu, että tää on tulinen. Ainakin näyttää todella tuliselta. Niin. Joo. Tää on nyt ihan selkeä, mikä tää on. Tää on joo. Selkeä 737 grammaa. No joo. Tippuu noin nopeasti niin. Alas. Okei, kato. Fysiikka. Physics. Ootko hyvä fysiikassa? En. N-Y-T nyt. 18 grammaa. 25. Damn. Totuuden hetki. Damn! Hei Vero. 23. Ei. Mikä mulla oli? 20. Mä oon 5 päässä, sä oot 2 päässä. Kyllä. Eiks mä nyt vähän niinku vienin voita? Ai sä vedät sitä jo siellä. No mitä, ei tottakai. Onks se tulista? Näyttää maistuva. Tosi juicy. Oh, on tulinen. On viitola tulinen. Mutta vielä vähän, ihan vaan, että mä saan niinku tossa vähän siemeniin. Kova. Siis ne on tuli siinä siemen. Mä tiedän. Buro, mä oon vetänyt 2,5 miljoonan skoville chilin, niin ei tää siis niinku. Mä en pystyis ikinä. Yksi iso pala vielä teitä varten, rakkautystyöt. Se rouskuu kivasti. Haluatko vettä? Oh! Tää on oikeesti tulinen! Mä en pelele! No kun ne on ne siemenet. En mä...
Mä näen tän kärsimyksen. Sun silmätkin alkaa vuotaa. Mä olin niin itse varma, kun täällä on niin tulinen alussa. Sen takia mä otin näin paljon. Haluatko sä vettä? Mä käyn hakee, bro. Ota vettä. Onko tää karkkipussi? Ai niin! Ei! Mä innostuin, että onko siellä karkkipussi, mutta nyt ollaan kyllä aika kaukana. Tää no meni se... aika lähelle itse asiassa. Niin, koiran herkku. Niin. Niin. Ootko ikinä syönyt koiran ruokaa? En oo ikinä. En mäkään. Ei oo paha. Siis toi on oikeesti, siis toi on ehkä toi tuoksu semmonen, että se on periaatteessa vähän älle, mutta periaatteessa jopa ihan hyvä. Okei. Okay. 50-50, hyvää ja pahaa. No en mä tiedä, bro. En mä tiedä, mun mielestä. Miksiköhän muuten kaikki koiranruoat maistuu ihan samalta? Tai siis tuoksuu. En oo ennen maistanut. En tiedä, totta mun. Äijä just exposed itses. Kerro vaan rakeesti. Myönnän nyt vaan. Noin. Tässä on. Nää oikeesti painaa jonkin verran. Okei, mulla on arvous. Pop pop. Noniin. Mä yritän nyt taas mielessäni verrata noihin kaikkiin muihin. Tässä oppii koko ajan. Jokaisen niin? Jälkeen, jokaisen punnituksen jälkeen on vähän viisaampi. Ootsä pistänyt? Mä en ole vielä pistänyt, mä en katso tota vielä. Mäkään kato. Joo, laitetaan nyt vaikka tosta tommoja. Mä pistän legit. Noi paino jonkin verran. Ei, kyllä tää nyt on vähän... Niin ei, kyllä mä laitan uusiksi. Ei hitto, paljon noin muka paino. Toi oli oikeesti vaikea. Okei, okay, no mä pistin 26 grammaa. Mä otan 27. Please, on enemmän kuin 26, mutta joo. Damn! Mitä? 19? Tata. 16. 16. Mikä sulla oli arvoa? 26. Ja mulla oli 27. Ei, 1 gramma liikaa. Mä halusit napsi äsken jotain, niin otapa siitä napsit no, sitten. Niin. Koira ruuva. Testissä. Testissä, kerro meille ämpeä. Testi minis. Kerro meille, testaan minit ja kerro meille ämpeä. Ei voi olla paha. Legit. Siis yllättävän mieto. Joo. Ja tässä on semmonen makeus. Mä oisin luulen, että niinku, aika niinku... Niin. Onko noin paha? Oh shit. Hyi se maksan maku, nyt tulee se semmonen jälki. Ei jälki, mun on pakko. Hommat tulee, kun rakkaat ystävät. Holy shit, damn. Liki putuu.